Ja nythän se on sitten Mia Roininen radalla Marietallaan numerolla 32. Susanne Orelma Törmänen kamarolla tulee kohta portista läpittä humina käy ja lähestyy maalialuetta. Ja Kamarro hypännyt Susanne Orelma Törmäsen ohjaamana 12 puhtaasti. Mia Roininen Marietalla lähestyy, pellon laittaa vasemmalta oikealle. Ja sitten 4 puhtaasti yli ja 5, 6, 7 nopealla tahdilla tulossa seuraavaksi, jonka jälkeen uimahyppyyn. Ja Mia Roininen Marietta. Seuraavaksi uimahyppy. Ja Kamarro on suorittanut esteen 15, eli tukkimiehen valaa Kivarinmeri puhtaasti ja jatkaa siitä kohti maalialuetta. Susanne Orelma Törmänen ohjastajana. Kuidam, eli Kamarro. Ja Mia Roininen Marietallaan menossa peltoa vasemmalle. Esteen 16 yli puhtaasti ja siitä kohti maalialuetta. 5 ja 6 Rahakalla puhtaasti Flamengo 2 ja siitä kohti uimahyppyä.